Suomen Kennedy, Lampeen rakkauden kynä. Nyt iltapäivällä olen vähän iskenyt sinne Twitteriin ja Instagramiin rakkauskirjoituksia, musiikkia. Love is. Yeah. Eli rakkaus on maailman number one thing. Ja minä osaan kirjoittaa rakkaudesta. Minähän olen Mr. Romantic. I am Mr. Love too. Näin. Ja periaatteessa, jos voin sanoa näin, rakastan lähes kaikkia ihmisiä. Lähes. Ymmärrätte, ei voi kaikkia rakastaa. Edes sietää. Ja koska olen niin taitava puhumaan ja kirjoittamaan rakkaudesta, niin minä osaan myös ne maailman vihaisimmat kirjoitukset ja puheet. Siitä voit olla varma. Hän, joka hallitsee vihapuheen, ei välttämättä hallitse rakkauspuhetta. Hän, joka hallitsee puheen rakkauden, hän hoitaa vihapuheen. Tsup! Koska tahansa, minä takaan tämän. Minä olen Suomen Kennedy.